Joo, terve vaan ja tervetuloa seuraamaan uutta suunnistusvideoa. Kerrohan Lenni, mitä tänään on luvassa. Tänään on luvassa knockouttia, pummaamista, kiellettyjä alueiden läpi menemistä. Perussetti. No siinäpä se kiteytettynä. Sellainen unohtui vielä sanoa tossa, että tilatkaa kanava, jos ette ole vielä tilannut, ja käskekää kavereitakin tilaamaan, nimittäin mä teen sitten 500 tilaajan kohdalla sellaisen arvonnan, että arvoi yhden paidan tuolta mun paitakaupasta, mihin löytyy linkki videon kuvauksesta. Ohjeet arvontaan osallistumiseen tulee sitten jollain videolla sen jälkeen, kun se 500 tilaajaa on täynnä. Nyt takas videon pariin. No niin, tervetuloa seuraamaan tätä itse suunnistusosioa videosta. Eli tässä ensimmäisessä erässä oli vaan 4 suunnistajaa, kun oli 2 sellaista, jotka oli ilmoittautunut reeniin, mutta ei sitten tullut kuitenkaan paikalle. No ykkösväli oli heti vähän hankalaa kyllä itselle, että en meinannut oikein hahmottaa, pääseekö tuolta suoraan joidenkin pihojen läpi jostain. Tajusin kyllä heti, että tuolta vasemmalta pystyy kiertämään kokonaan ympäri. Mutta sitten lähdin vähän tuohon muiden mukaan tonne oikealle. Ajattelin vielä tässä kohtaa, että joo, tätä tietä pitkin vaan ja sitten oikaisee ton viimeisen pihan tuolta, mutta sitten tässä kohtaa huomasin, että tässä olikin joku kielletty alue, se ei osunut heti mulla silmään. Sitten lähdin sitä kiertämään ja se olisi pitänyt mennä tästä ton lumihangen läpi, mutta lähdin sitten kuitenkin kiertää sitäkin vähän liikaa. Ja sen takia lähdin sitten kiertää tota taloakin jostain syystä. Ja sinne meni se suunnitelma, että olisi oikaissut tuolta ton viimeisen talon vasemmalta puolelta. Et sehän lähti hienosti se reeni käyntiin. Anton Koivisto painoi sieltä just sinne pihalle, mihin munkin oli tarkoitus mennä. Ja tossa oli noin pari muuta, jotka oli mennyt tosta kielletyn alueen läpi. Nekin oli sitten tossa vaiheessa eellä. No ei onneksi ollut ihan hirveän iso ero, mutta kyllä toi olisi jossain kisassa ollut jo aika farssialoitus. No noi alkoi sit siinä jotain hidastelemaan, että mä rastiin vähän liian aikaisin. Mulla oli onneksi sillai homma hallussa, että tiesi ettei vielä olla rastilla, niin pääsin siitä sitten kuittaamaan. Ja kakkosellekin oli ihan selkeä, että lähden tuolta oikealta vaan isoa tietä pitkin kiertämään. Ja reitinvalinta ratkaisuista kävi ilmi, että se oli myös lyhin valinta. Mulla on tässä tämmönen uutuusominaisuus nyt käytössä, että muittekin samassa erässä olevia kepsit näkyvillä. Tai ainakin niitä kepsit, jotka liveloksista löytyi ja jotka mä sain tuohon yhteislähtöön otettua mukaan. Et noissa seuraavissa erissä taitaa kummassakin 1 kepsi puuttua. Niin tästä näkee, että Anton taisi lähteä tonne vasemmalle. Se taitaa jäädä sillä vielä lisää, se oli jo valmiiksi tossa vähän jäänyt. Hännän pituus on 15 sekuntia, niin siitä voi vähän päätellä noita eroja. No mä en nyt tossa pitkällä suoralla hirveästi lukenut vielä eteenpäin välejä, kun ollut viime aikoina tavoitteena se, että eläisi vähän enemmän hetkessä ja tekisi suunnistuksesta vauhikkaampaa sitä kautta. No tässä kohtaa sitten katsoin jo vähän eteenpäin. Siinä oli hyviä aikaa, kun toi kolmosvälikin oli tommonen tosi simppeli. Siitä näkyy seuraava rasti sitten vaan autolle vähän merkkiä tähän hetki, että suunnistajia tulossa ja seuraava lippukin näkyy jo kaukaa. Hetken aikaa mä mietin, että lähtisin tonne vasemmalle, mutta otin sitten kuitenkin oikean valinnan. Sitten mä huomasin, että joku lähti tonne vasemmalle, niin ajattelin, että jos se vasen nyt on parempi, niin saatetaan olla 4 vielä aika tasoissa. Mutta sen verran kova luotto oli kuitenkin omaan reitin valintaa, että en lähtenyt siinä se enempää hätäilemään, että pidin vaan oman vauhin ja koitin sujuvasti edetä sitten kohti rastia. Ja nyt kun katsoo ratkaisuista, niin tää mun valinta taisi olla vähän lyhyempi. Tässä oli taas vähän tämmöstä lumihankea, mitä oli ykkösvälilläkin. Niin lähdin taas sit kiertelemään, vaikka periaatteessa jotkut viisaat sanoo, että kannattaisi ottaa sellaisia valintoja kuin kesälläkin, että ei opi väärille tavoille. Toivottavasti en nyt opi ihan hirveästi vääriä tapoja tässä, kun ei oikein noi lumihanget jotenkin näköjään kiinnosta. 5 oli selkeä. Siinä sitten tehtiin vähän kattele ottaa 6 väliäkin. Se oli vähän
vähän kans itselle vaikea hahmottaa, että tajusin, että tuolta oikealta kyllä pääsee noiden pihojen kautta. Ja sitten pääsee tuolta vasemmalta sillä että menee rastille tuolta oikealta takaa. Mutta sitten mä en oikein vieläkään tiedä, että pääseekö tuolta rastille vasemmalta ton eessä olevan talon takakulmalta periaatteessa. Et vauhissa ei ainakaan ollut mitään mahdollisuutta nähdä sitä ja no en tiedä vieläkään oikein, että olisiko sieltä päässyt. Mutta joka tapauksessa tämä mun reitti varmaan olisi ollut nopeampi, koska toi on niin selkeä ja nopea edetä. Ja tossa oli hyviä aikaa myös lukea 7 väliä. Et siinä tarjottiin vielä vähän ratkaisun paikkoja. Tässä nyt ei muita ollut kovin lähellä, kun oli tuolla alussa ottanut jo vähän niitä huonompia valintoja, niin oli jäänyt jo tossa vaiheessa. No mä katsoin 7, että tuolta oikealta pääsis noitten pihojen kautta. Mutta sitten tuli taas vähän otettu tommonen talvivalinta, että lähdin sit kuitenkin tonne vasemmalle aurattuja teitä pitkin. Sieltä oikealta pihojen kautta olisi ollut pikkasen lyhyempi. Et kyllä se niin kesällä olisi varmaan jopa ollut vähän nopeampi. Mutta ainakin näin talvella, niin kyllä tää mun valinta varmaan oli paras. Ja oppi taas vähän väärille tavoille tässäkin. No sit vaan katso tarkkaan, että kääntyy oikeasta kohdasta tonne kohti viimeistä rastia. Sen jälkeen ei olekaan enää mitään ihmeellistä. Sitten aloin jo katselemaan, että missä se lippu näkyy, että tuolla sen pitäisi olla puskan kulmassa. No ei näkynyt, niin ajattelin, että se on varmaan siinä nurkan takana sitten vähän piilossa. No ei ollut sielläkään, mutta oli kuitenkin niin selkeä piste, että ei jäänyt siinä sen enempää ihmettelemään. Sitten vaan maaliin ja pientä verkkaa ja kohti seuraavaa erää. Tässä oltiinkin saatu sitten täys 6 hengen miehitys, kun sieltä toisesta erästä oli noussut 2 kaveria tänne. Tossa oli alkuun otettu juoksijan valinta, hajonnat haltuun ja omasta mielestä löysin sieltä kyllä hyvän valinnan. No ykköselle kuitenkin piti vielä sitten suunnistaa ihan sellaista väliä, mitä ei ollut vielä nähnyt. Ajattelin alkuun, että lähtisin tuosta seuraavasta mutkasta vasemmalle, mutta sitten kuitenkin viime hetkellä päätin, että mennäänpä tuolta oikealta, että se on varmaan ihan yhtä lyhyt ja sitten jotenkin tulisi vähemmän mutkia tai jotain. Mä en tiedä mitä mä siinä tarkalleen ajattelin, mutta ei tuossa isoja eroja kuitenkaan. Sen verran nopeampi tuolta vasemmalta kuitenkin ilmeisesti oli, että tuolta pääsi Vilho kuittaamaan eelle. No ei se mitään. No ei ole pieniä eroja ja tässä on vasta ensimmäinen rastiväli kuitenkin kyseessä. Eli mä valitsin kaikista vasemmanpuoleisen 2. Sitten mä tiesin, että toi oikeanpuoleisin on varmasti selkeästi pisin, niin kuin olikin. Sitten mä ajattelin, että tää mun valinta olisi myös lyhyempi kuin toi keskimmäinen rasti, mikä ottaisi numeron 3 oikealla puolella. Mä olin tässä kohtaa niin kuin aivan varma, että mulla olisi selkeästi paras valinta. No tässä oli kuitenkin sitten vähän tämmöistä hitaampaa hankea. Ei mitään, ei tullut mitään paniikkia siinäkään, kun edelleen oli varma, että mulla on paras hajonta. Ja nyt voi jo paljastaa, että toi keskimmäinen rasti oli 30 metriä lyhyempi kuin tää muu valinta. Sitähän mä en tossa kohtaa tiennyt. Että pidi ihan vauhin sellaisena normaalina, en lähtenyt tossa kiihyttelemään. Vaikka yleensä näissä väkisinkin vähän vauhit kiihtyy, kun miettii, että varmaan pitää vähän kiihyttää, jos toisilla onkin lyhyempi valinta. Ja jos itsellä on hyvä valinta, niin on mahdollisuus tehdä eroja. No mä huomasin tuolta kaukaisesti, että noi pari kaveri jo käänti tonne mun 3, mutta mä en sitten muistanut ihan, että miten se meni, että pääseekö ne sieltä suoraan jatkaa 4. Sitten tossa kohtaa mä tajusin, että hetkinen, että kyllä ne on 4 menossa, että eihän tää muu valinta ollut lähellekään nopea. Että oli tossa sit lopulta kuitenkin enemmän eroa kuin se 30 metriä, mitä siinä oli matkoissa. Et mulla tuli enemmän käännöksiä ja sitten oli vielä se hidas hanki siinä, niin tuli aika iso ero. Et yli 15 sekuntia tai 15 sekuntia tai sinne päin se oli tässä kohtaa. No 5 oli sitten onneksi tommonen aika
selkeä pitkä väli, missä pääsi juoksemaan tuollaista aika suoraa tietä melkein rastille asti. Ja tässä oli tämmönen mukava pieni loiva ylämäki, missä pystyi ottaa aika hyvin noita eellä meneviä kiinni, kun vähän kiristi vauhtia. Sieltä tuli just vastaan kaveri, joka oli ottanut pisimmän juoksijavalinnan, niin siinä kyllä tuli aika pahasti takkiin. Et sieltä ei enää ollut kyllä mitään mahdollisuutta tulla mukaan taisteluun. Tässä lähtöpaikalla oli vähän ruuhkaa, mutta ihan hyvin päästiin pujottelemaan sieltä. Siinä oli just hajontojen valinta menossa joillain. No nyt sain kakkosena juokseva Anton Koiviston kiinni. On kyllä hulluukko, kun tollasilla lenkkareilla juoksee, vaikka siellä nyt onkin jotkut ite ruuvatut nastat pohjassa, mutta kyllä mä haluan aina nää juosta ihan kunnon nastareilla, kun pystyy jotenkin varmemmin menee kaikkiin mutkiin. Tässä kohtaa mä ajattelin, että joo, nyt on kärki niin lähellä, että ei tarvii enää vauhtia sinänsä kiristellä, että pitää vaan oma hyvä sujuva matkavauhi, että kyllä tässä matkaa on sen verran jäljellä, että jossain kohtaa vielä kiinni saa, jos ei meinaa muuten, niin sit voi jossain myöhemmässä vaiheessa taas kiristää. Siinä meinasin lentää auton koneepellille. Sitten toi rastilta lähtökin oli vähän tuollaista lumipenkan kiertämistä. Mutta pääsin kuitenkin turvallisesti tänne tielle ja pystyin jatkaa taas normaalia juoksua. Otettiin tuossa vähän eri reitinvalintaa alkuun, kierrettiin tää eka talo eri puolilta. En tiedä oliko isoja eroja. Tuohon samaan väliin mä tulin tuolta kuitenkin, että varmaan aika vahvat reitinvalinnat. Ehkä jos mä olisin tosta päässyt keltaisen poikki vähän paremmin, niin olisi ollut vielä parempi. No tässä mä sitten luotin vaan siihen, että Vilho kyllä vie rastille, että se on niin simppeli rasti, niin luin sitten seuraavaa väliä ja huomasin heti, että ei siinä ole kuin yksi vaihtoehto, että tuolta vasemmalta se on lähettävä. Että tossa ei niinku reitinvalinnoilla mitään eroja pysty tekemään, jos joku ei tonne lähde ihan mun mielestä selkeästi huonommalle reitille. No Vilho tajus sama homma, että ei tässä ole kuin yksi vaihtoehto. Sitten aloin hyvissä ajoin jo katsoa, että minkä talon jälkeen pitää kääntyä. Ja pystyi sitten tässä miettimään tuota 8-väliäkin jo valmiiksi. Ja siinä olikin sitten vähän enemmän taas vaihtoehtoja. Mutta sitten huomasi, että kyllä se pitää rastivälin loppu mennä tuolta vasemmalta, tuon kulmassa näkyvä kielletyn alueen vasemmalta puolelta. Että alkuvälistä pystyy menemään joko päiväkodin pihan läpi pujotelle tai sitten tätä samaa reittiä, mistä me kohta mennään. Päätin sitten tässä vaiheessa, että joo, mä tuun kääntymään rastilta takaisinpäin tänne samalle reitille, niin sitten pystyi keskittyä tässä hyvin rastiottoon ja pitämään tämän homman sujuvana. Ja varmaan osittain sen takia pääsin tässä Vilhostakin ohi, kun oli jo se seuraava väli niin selkeänä, niin pystyi hyvin keskittyä rastiottoon. Sieltä tuli Antonkin vielä, että oli ihan kohtuu lähellä. Mutta mulle oli ihan selkeä tää lähtö tästä, kun tiesi samaa reittiä vaan ja sitten portista oikealle ja sitten vielä tarkkana, ettei mene tonne kielletylle alueelle. Tää oli jotenkin helpompi havaita kuin se vedon ensimmäisellä välillä ollut, kun osasi jo vähän varautua, että tollasia saattaa olla. No jouduin sitten kiertämään vähän autoa tossa, en päässyt ihan talon reunaa menemään ja sit vähän kiertelin täältä lisää lumikasaa. Tää tossa tuli taas vähän tollaista talvivalintaa, mutta ei se mitään. Ja siellä näkyykin jo viimeisen rastin lippu, se oli sinne ilmestynyt jollain taikatempulla ja sitten vaan rullailua maaliin taas. Sitten viimeiseen vetoon eli niin sanottuun finaaliin. Siinä tuli aika äkkiä ilmi, että ei ole hajontaa, kun ei ollut mitään juoksijan valintaa eikä mitään kartan kääntöä. Ja
ei näkynyt perhosiakaan kartalla. Pääsin siinä alussa hyvin kärkeen. Se on ihan hyvä paikka olla tässä alussa, kun kaikki tulee kiltisti mukana ja lukee noita viimeisiä välejä. Toki siinä pitää itselläkin olla joku järki päässä, että jää sitten voimia loppuun ja ehtii suunnittelemaan niitä viimeisiäkin välejä sitten jossain välissä. No mä vähän pelkäsin keltaista rinnettä tuolla oikeapuolimmaisella valinnalla, niin lähdin sitten täältä vasemmalta varman päälle valinnalle, vaikka tää vähän pidempi olikin. Ajattelin, että tää asfaltti on kuitenkin sen verran nopeampi ja varmempi valinta, että ei ainakaan paljon häviä. Kaikki tulikin sitten kiltisti mukaan. Tästä ainakin 1 GPS puuttuu. Taitaa puuttua 2. Mä käännyin sitten tonne välikköön ja huomasin, että ei tää varmaan ollut yhtään sen nopeampi kuin mitä toi oikea valinta olisi ollut. Että oli aika tukkonen väli ja sitten piti vielä tämmöstä pyykkinaruakin väistellä. Ei se mitään. Muut oli perässä kiltisti. Sitten mulla ei ollut yhtään selkeä vielä toi seuraava valinta, kun oli ollut niin vaikea toi rastille tulo, että tässä kohtaa vielä mietin sitä. Tiesin vaan, että tuohon tielle pitää tulla ja sitten oikealle tai vasemmalle. Mut sit huomasin onneksi, että tuolla vasemmalla on toi rako, mistä pääsee koulun pihalle. Et se oli ihan vissiin selkeästi lyhin valinta. Mä en tiedä mihin noin muut oikein tuossa jäi, että oliks ne oikeesti mennyt tonne vihreän aidan väärälle puolelle vai mitä. Mutta Jutila Aleksi tuli tässä ihan peesissä. Mä en vaan sen kepsiä saanut tohon Liveloksi yhteislähtöön jostain syystä mukaan, vaikka se reitti siellä olikin. Mutta semmoisen spoilerin voin tässä sanoa, että siinä se perässä tuli loppuun asti aika lailla. No en sitten tiennyt yhtään, että missä muuttui, että onko ne lähtenyt eri valinnalle vai mitä on tapahtunut, ketä ei näkynyt missään. Et jos ne olisi lähtenyt tuonne toiseen valinnalle, niin olisi varmaan tuosta aidan yli nähnyt ne. No ei siinä mitään, keskityy vaan omaan tekemiseen. Tää oli vähän tää koulun piha muuttunut, että tossa ei ollut aitaa ja sitten tääkin lippu oli ehkä vähän lähempänä mitä kartalle. Ei se mitään. Kuitenkin ihan sujuvana pysyi tossa toi homma. Ja 4 katsoin, että ei tuolta pihalta pääse muualta ulos, että tänne on alkuun lähettävä tänne ja sitten lopussa on periaatteessa vaihtoehtona mennä joko vasemmalta tai oikealta. Ajattelin, että vasen olisi selkeästi selkeämpi ja kyllä se oli myös vähän lyhyempi, niin oli varmasti ylivoimaisesti paras valinta tähän. Jutila Aleksi tuli tosiaan edelleen tuossa perässä ja muista ei ollut mitään havaintoa. Kun ei ne tullut vastaan tuolla rastilta lähtiessäkään, niin kyllä mä vähän ihmettelin, että mitä on tapahtunut. Että kai ne sitten oikeasti kävi siellä puskan väärällä puolella. Mut joo, tossa oli ihan selkeä sitten, että ton talon taakse ja sit kun tulee toinen talo sieltä, niin sen kulman taakse aidan ympäri lipulle. Ja seuraavalle välillekin oli tässä jo valinta valmiina. Et siinä oli 2 vaihtoehtoa. Joko lähteä tuolta oikealta vähän noitten pihojen läpi, tai sitten tuolta vasemmalta, mihin mä lähdin. Ja tosi suoraviivainen valinta, sama reitti mitä on juostu aiemminkin. Niin se oli sinänsä aika selkeä homma. Se oli myös vähän lyhyempi, kun katsoin ratkaisuista. Tässä oli sitten ylämässä hyvin aikaa katsella 6. reitin valintaa ja ajattelin, että no sekin on ihan selkeä. Ei siinä mitään ihmeellistä. Sitten pystyi keskittymään hyvin tuohon 5. lähestymiseen. Mutta jotenkin en keskittynyt siihen kuitenkaan ihan tarpeeksi, että mulle jäi tuossa kartta vähän väärinpäin käteen, niin sit mä en ihan hahmottanut sitä rastille tuloa ja jouduin tässä vähän hidastelemaan ja ihmettelemään. Sitten kuitenkin tajusin noin 2 puuta, että kyllä siitä 2 puun välistä pitää mennä, että jos se rastille haluaa. Ja siellä se lippu olikin lumikasan takana. Siinä oli vähän epävarmaa, mutta ei tullut mitään
sen isompaa virhettä kuitenkaan. No 6 mulla oli ihan selkeästi mielessä jo se, että menen tätä isoa tietä ja tuolta oikealta takakautta rastille. Jotenkin en ollut muita valintoja edes huomannut, mutta sitten tässä kohtaa mä tajusin, että hetkinen, että tosta päiväkodin pihalle pääsee edelleen ja sehän on lyhyempi valinta, niin onneksi huomasin ja lähdin sitten sinne. Tossa vähän varoin, kun toi aikuinen jotain huuteli lapselle, että mietin, että onko siinä ihan nurkan takana, mutta ei onneksi ollut. Tää oli ihan selkeä pätkä sitten, kun oli jo tuolta toi talon takaa mennyt aiemminkin. Ties, että samaa reittiä vaan kuin edellisessä erässä ja samalla lailla tuolta portista oikealle ja sitten pitäisi lipun näkyä pikkuhiljaa. Tossa katoi sen verran seiskaväliä, että alku on mentävä tuolta ensimmäisen talon vasemmalta puolelta ihan ehdottomasti. En sitten päättänyt kuitenkaan ihan välin loppuun asti, että mitä reittiä meen. Tässä sitten päätin senkin, että kyllä mä lähden tuolta oikealta, että näytti sen verran omaa silmään lyhyemmältä. No se olikin vähän lyhyempi valinta, että se meni ihan oikein. Ja tääkin oli sillai osittain tuttu reitti. Ainakin tää alkupätkä ja noi portaat näkyy täältä tosi kaukaa, mihin piti mennä, niin pysyi sujuvana toi meneminen. Vaikka tuolta vasemmalta olisi ollut ehkä vielä pikkasen helpompi suunnistuksellisesti. Sitten vaan tonne vasemmalle käännös ja mä olin nähnyt rastilipun jo verkoilla, kun olin tätä tietä ees taas verrytellyt tuossa vetojen välissä, niin se oli aika selkeä sitten ja näkyy muutenkin tosi kaukaa. Sitten sinne vaan ja siinä se heilukin tuulessa aika hienosti ja takaisin ja Jutila Aleksikin oli siinä jo pikkasen jäänyt mutta oli kauempana, niin pystyi taas vähän loppuun rentouttaa tota hommaa, ettei mene ihan sippi ennen kuin lähtee Italiaan. Sieltä toivottavasti sitten aika paljon sprinttiaiheesta videoa tulossa. Ainakin reeneistä. En tiedä, otanko kisoihin kameraa päähän. En varmaan ainakaan kaikki. Mutta joo, kiitos kun katsoitte tämän videon ja tilatkaa tosiaan kanava. Niin tulee sitten arvontaa. Moro!